Happy Friendship Day to each one of you. We love you. Hyvää ystävänpäivää jokaiselle teistä. Me rakastetaan teitä. Some countries call today Valentine's Day, where spouses and loved ones give gifts to each other. Jossain maissa tätä päivää kutsutaan Valentine's Dayksi, jossa annetaan lahjoja puolisoille ja muille rakastetuille. But I love the way the Finnish people call it Friendship Day. Mutta mä rakastan tätä päivää, että sitä kutsutaan Suomessa ystävänpäiväksi. So we remember all of our precious friends. Me muistamme kaikkia kallisarvoisia ystäviämme. True friendship is one of the greatest gifts in life. Tosi ystävyys on yksi mahtavimpia asioita elämässä. In our friends we find companions Ystävissämme löydämme kumppaneita, who know and love us unconditionally, jotka tuntevat meidät ja rakastavat meitä ilman ehtoja, generously, anteliaasti, patiently, kärsivällisesti, kindly. ystävällisesti. But friendships can also be a challenge Mutta ystävyys voi myös olla haaste, because we have to work hard to keep all our relationships healthy and happy. koska meidän pitää tehdä työtä sen eteen, että voimme pitää ystävyyssuhteemme terveinä ja onnellisina. Our friends are people who help us through the rough times in life. Ystävämme ovat niitä ihmisiä, jotka auttavat meitä vaikeiden asioiden yli elämässämme, Who encourage us, jotka rohkaisevat who meitä, uplift us, jotka kehottavat ja nostavat meitä, who pray for us and support us in all things. jotka rukoilevat puolestamme ja tukevat meitä kaikissa asioissa. 1 Thessalonians 5:11 says, Ensimmäinen Tessalonikalaiskirjan 5. luku ja 11. Therefore encourage one another and build one another up just as you are doing. Rohkaiskaa toisianne ja rakentakaa toisianne niin kuin teettekin. I'd like to tell you a true story about two very close friends. Haluaisin kertoa teille tositarinan kahdesta tosiystävästä. Jim and Philip grew up together in the same neighborhood. Jim ja Philip kasvoivat yhdessä samassa naapurustossa. They went to the same school, He kävivät samaa koulua, played the same sports. harrastivat samoja urheilulajeja, They went to the same university, kävivät saman yliopiston and they joined the army together. ja he menivät armeijaan yhdessä. And while in the army, Ja kun he olivat armeijassa, they were sent to Germany together, heidät lähetettiin Saksaan yhdessä, where they had to fight in one of history's ugliest wars. jossa heidän piti taistella yhdessä historian kauheimmista sodista. One burning day during a fierce battle, Eräänä polttavan kuumana päivänä rajun taistelun aikana, amid heavy gunfire kovan tulituksen keskellä, and close quarter combat, lähitaistelussa much bombing, oli paljon pommitusta. their commander gave them the order to retreat. He saivat käskyn vetäytyä. The enemy was too strong for them. Vihollinen oli liian vahva heille. And as the men were running back, Ja kun miehet juoksivat takaisinpäin, Jim noticed that Philip wasn't among them. Jim huomasi, että Philip ei ollut mukana. And panic gripped his heart Ja paniikki valtasi hänen sydämensä, because he knew if Philip didn't come back very quickly, koska hän tiesi, että jos Philip ei tulisi takaisin todella nopeasti, he would not make it. hän ei selviytyisi. So Jim begged his commanding officer if he could go after his friend. Joten Jim aneli upseeriltaan, että saisiko hän mennä ystävänsä perään. But the officer forbade the request, saying it would be like committing suicide. Mutta upseeri kielsi häntä menemästä. Hän sanoi, että se olisi kuin tekisi itsemurhan. But Jim felt an inner power propelling him forward. Mutta Jim tunsi sisäisen voiman, joka sai häntä eteenpäin. And he disobeyed his officer and ran into the gunfire, Ja hän ei totellut upseerin käskyä, vaan hän juoksi sinne tulitukseen, calling out for his friend Philip. huutaen ystävänsä Filippiä. A little while later, his unit saw Jim coming out, carrying the dead body of Philip in his arms. Vähän myöhemmin yksikkö näki, kuinka Jim tuli takaisin ja hän kantoi
kuollutta Filippiä käsivarsillaan. And Jim's officer rebuked him, shouting at him. Ja Jimin upseeri nuhteli häntä ja huusi hänelle. He said that was a foolish waste of time. Hän sanoi, että se oli typerää ajanhukkaa. Your friend is dead and there's nothing you could have done. Sinun ystäväsi on kuollut, eikä ollut mitään, mitä olisit voinut tehdä. Jim replied, Jim vastasi, no, sir, you are wrong. ei herra kapteeni, olet väärässä. When I got to my friend and took him in my arms, Kun pääsin ystäväni luo ja otin hänet käsivarsilleni, his last words to me were, hänen viimeiset sanansa minulle olivat, I knew you would come. tiesin, että tulisit. And Jim could pray for his friend as he said goodbye to him and his friend went to heaven. Ja Jim pystyi rukoilemaan ystävälleen samalla kun hän sanoi hyvästit hänelle ja kun hänen ystävänsä meni taivaaseen. I knew you would come. Tiesin, että sinä And tulisit. we know that Jesus will also come to us when we need him. Ja me tiedämme, että Jeesus myös tulee meidän luoksemme, kun tarvitsemme häntä. Proverbs 17 verse 17 says, Sananlaskut 17 jae 17. a friend loves at all times. Ystävä rakastaa kaikkina aikoina. Now, that was Jim rescuing his friend. Tässä Jim pelastaa ystävänsä. As we listen to the rest of this message, Kun kuuntelemme loppua tästä saarnasta, I felt inspired during this message to ask many questions, tunsin, että minun pitää kysyä monia kysymyksiä, because questions make us really think about our lives. koska kysymykset saavat meitä todella ajattelemaan elämäämme. How many faithful, loving, reliable, true friends do you really have? Kuinka monta uskollista, rakastavaa, luotettavaa, tosiystävää sinulla on? Are you a true friend to them too? Oletko sinä myös heille tosiystävä? Do you work hard to nourish your friends, even if they are family or your spouse, your children or others? Ponnisteletko kovasti ruokkiaksesi ystävyyttä, vaikka he olisivatkin sinun perhettäsi, puolisosi, lapsia tai muita? Are you a loyal, devoted, supporting friend? Oletko uskollinen, omistautunut ja rohkaiseva ystävä? The Bible is full of examples of good friends. Raamatussa on paljon esimerkkejä hyvistä ystävistä. David and Jonathan were as close and loyal as real brothers. David ja Joonatan olivat yhtä läheisiä ja yhtä uskollisia kuin todelliset veljekset. Jonathan, in fact, saved David's life when his father wanted to kill him. Joonatan itse asiassa pelasti Daavidin hengen, kun hänen isänsä yritti tappaa häntä. And in Samuel 18, verse 1, we read, Ensimmäisen Samuelin kirjan luvussa 18 jakeessa 1. the soul of Jonathan was knit together with the soul of David, and Jonathan loved David as his own life. Kun hän oli lakannut puhumasta Saulin kanssa, kiintyi Joonatan kaikesta sielustaan Daavidiin, ja Joonatan rakasti häntä niin kuin oman sieluansa. I believe it was a friendship which had been established and kept by God himself. Uskon, että itse Jumala oli saanut aikaan tämän ystävyyden ja piti siitä huolta. They were so closely bonded that nothing could break that bond. He olivat niin läheisesti sidoksissa toisiinsa, että mikään ei voisi katkaista sitä sidettä. Their friendship depicts Romans 12, verse 10. Heidän ystävyyttään kuvataan roomalaiskirjeen 12. luvussa jakeessa 10. Which says, love one another with brotherly affection. Olkaa veljellisessä rakkaudessa helläsydämiset toisianne kohtaan. Outdo one another in showing honor. Toinen toisenne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenänne. Are you a faithful and loyal friend like Jonathan was to David? Oletko sinä uskollinen ja lojaali ystävällesi, niin kuin Joonatan oli Daavidille? Other two friends who were very close were Ruth and Naomi.
Toiset todella läheiset ystävät olivat Ruut ja Noomi. And during a severe famine, Naomi commanded her 2 daughters-in-law to return to their own home in Moab. Ja ankaran nälänhädän aikana Noomi käski hänen 2 miniänsä palaamaan omaan maahansa Moabiin. Just listen to Ruth's reply. Mutta kuuntele Ruutin vastaus. Don't ask me to leave you and turn back. Älä vaadi minua jättämään sinua ja kääntymään takaisin. Wherever you go, I will go. Sillä mihin sinä menet, sinne minäkin menen. Wherever you live, I will live. Ja mihin sinä jäät, sinne minäkin jään. Your people will be my people. Sinun kansasi on minun kansani. Your God will be my God. Sinun Jumalasi on minun Jumalani. And wherever you die, I will die too. Ja missä sinä kuolet, siellä minäkin tahdon kuolla. And there I will be buried. Ja sinne tulla haudatuksi. May the Lord punish me severely if I allow anything but death to separate us. Herra rangaiskoon minua nyt ja vasta, jos muu kuin kuolema erottaa meidät. You see the difference between the friendship of Naomi and Orpah. Näethän, siinä oli ero Noomin ja Orpan ystävyydessä. And Naomi and Ruth verrattuna Noomin ja Ruutin ystävyyteen. Was God. Ja se ero oli Jumala. Ruth experienced the presence of God in this mother of hers. Ruut tunsi Jumalan läsnäolon. And that drew her to be loyal and faithful to Naomi for the rest of her life. Ja se Jumalan läsnäolo sai Ruutin pysymään lähellä Noomia koko loppuelämänsä. Friends, ystävät, does your relationship with Jesus draw others to be your close friend too? Vetääkö ystävyytesi Jeesuksen kanssa myös muita olemaan läheinen ystäväsi? We all know the beautiful story about Jewish Esther, who became a queen. Me tiedämme kauniin tarinan juutalaisesta Esteristä, josta tuli kuningatar. For me, one of the most amazing things in the story is her beautiful friendship with her uncle Mordecai. Ja minulle tässä yksi kauneimmista asioista oli hänen ystävyytensä Mordokaisetänsä kanssa. Uncle Mordecai had raised Esther since she was a little orphan girl. Mordokaisetä kasvatti Esteriä siitä lähtien, kun hän oli pikku orpotyttö. And even when Esther was in the palace, ja myös silloin, kun Ester oli palatsissa, she still honored her uncle. Hän silti kunnioitti setäänsä. She took his advices, ja hän otti hänen käskyistään and she vaarin. fasted and prayed with him. Ja hän paastosi ja rukoili hänen kanssaan. You see, God saved Israel through Queen Esther's obedience. Ja Jumala pelasti Israelin kuningatar Esterin tottelevaisuuden kautta. And Mordecai encouraged Esther with these words. Ja Mordekai rohkaisi Esteriä näillä sanoilla. Perhaps you were born for such a time as this. Ehkä sinä olet syntynyt juuri tällaista aikaa varten. Beloved people, rakkaat ihmiset, with so much going on in the world right now, nyt kun maailmassa on niin paljon meneillään, maybe God's saying to us too. Ehkä Jumala tahtoo sanoa myös meille. Perhaps you were born for such a time as this. Ehkä sinä synnyit juuri tällaisia aikoja varten. Oh dear, I don't know what's going on. The battery is getting low. Battery, oh, it's not plugged in properly. Are you able to take the advices of your friends, even if they might be family? Kykenetkö ottamaan vastaan neuvoja ystäviltäsi, vaikka he saattaisivat olla perhettäsi? Oil and perfume make the heart glad, and the sweetness of a friend comes from his or her earnest counsel. Öljy ja suitsuke ilahduttavat sydämen, samoin ystävän suloisuus hänen aidosta neuvostaan. Can you be a faithful friend even in adversity? Voitko pysyä uskollisena ystävänä myös vaikeuksien kohdatessa? Can you pray for your friends and your nation and other needs together? Pystyttekö rukoilemaan ystävienne kanssa maanne ja muiden tarpeiden puolesta?
Job suffered deeply and greatly. Job kärsi todella paljon. He not only lost everything he possessed, Hän ei ainoastaan menettänyt kaikkea, mitä hän omisti, but he lost all his children, every one of them. mutta hän menetti kaikki lapsensa, joka ikisen lapsensa. And then he was afflicted with a terrible disease. Ja sitten häntä koeteltiin kauhealla taudilla. And Job too tells us Ja Job myös kertoo meille, that when Job's three friends heard about Job's suffering, että kun hänen 3 ystävänsä kuulivat, että Job oli kärsimässä, they came together and visited Job. he tulivat yhdessä vierailemaan Jobin luona. And they came and sat with him. Ja he tulivat ja istuivat hänen kanssaan. And when they looked from afar off and saw Job disfigured beyond recognition, Mutta kun he jonkun matkan päässä nostivat silmänsä, eivät he enää voineet tuntea häntä. they lifted up their voices and wept. Niin he korottivat äänensä ja itkivät. And each one tore their robe. Repäisivät kukin viittaansa. And they threw dust on their heads and looked up to heaven. Ja he viskasivat tomua taivasta kohti päittensä päälle. And they sat with Job for 7 days and 7 nights. Sitten he istuivat hänen kanssaan maassa 7 päivää ja 7 yötä. And none said a word to him. Eikä kukaan heistä puhunut For they sanaakaan saw hänelle, that his grief and his pain were very great. sillä he näkivät, että hänen tuskansa oli ylen suuri. We read that in Job 2 verses 12 and 13. Luemme tästä Jobin kirjan 2. luvussa jakeissa 12 ja 13. Can you mourn and grieve with your friends when they are hurting and full of pain and sorrow? Pystytkö sinä suremaan ja murehtimaan ystäviensä kanssa, kun heitä sattuu ja he ovat täynnä tuskaa ja surua? Are you able to comfort them when they're grieving? Pystytkö sinä lohduttamaan heitä? Or just sit with them when they need a good presence? Tai vaan istumaan heidän luonaan, kun he tarvitsevat läsnäoloa? Job 6 verse 14 says, anyone who withholds kindness from a friend forsakes the fear of the Almighty. Jobin kirjan 6. luvussa jakeessa 14 sanotaan, joka pidättää ystävältä ystävällisyyden, hylkää kaikkivaltiaan pelon. You see, even though Job's 3 friends later spoke things they should not have said, Ja näethän, vaikka Jobin 3 ystävää myöhemmin sanoivat sellaista, mitä heidän ei olisi pitänyt sanoa, things that God rebuked them about, sellaisia asioita, joista Jumala nuhteli heitä, Job loved his friends. Job rakasti ystäviään. And in Job 42 verse 10 we read, Ja Jobin kirjan 42. luvussa jakeessa 10 luetaan. when Job prayed for his friends, Ja kun Job rukoili the ystävänsä Lord puolesta, restored his fortunes, Herra käänsi Jobin kohtalon. giving him twice as much as before. Ja Herra antoi Jobille kaikkea 2 verroin enemmän. How do you react if your friends maybe say wrong things to you during a difficult time? Miten sinä reagoit, jos ystäväsi ehkä sanoisi vääriä asioita sinulle vaikeina aikoina? Can you forgive them and still pray for them and love them? Pystytkö antamaan heille anteeksi ja silti rukoilemaan heidän puolesta ja rakastamaan heitä? Colossians 3 verse 13 says, bear with each other and forgive one another if any of you has a grievance against someone. Kolossalaiskirjeen 3. luvussa 13. jakeessa sanotaan, kärsikää toinen toistanne ja antakaa toisillenne anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Forgive as the Lord forgave you, it says. Eli niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Our biggest example, of course, is Jesus. Ja meidän suurin esimerkkimme tietenkin on Jeesus. He loves us with an unconditional love. Hän rakastaa meitä ilman mitään ehtoja. He gave his very life for us Hän antoi oman elämänsä meidän puolestamme, so that we in turn can give our lives back to him. jotta me puolestamme voimme antaa oman elämämme takaisin hänelle. He gives us love even when we're unlovable. Ja hän myös rakastaa meitä silloin, kun meitä ei pitäisi rakastaa.
When Jesus walked this earth, he had 12 very close friends. Kun Jeesus kulki täällä maan päällä, hänellä oli 3 todella läheistä ystävää, whom he taught and prepared to continue his work on earth. joita hän opetti ja joita hän valmisti jatkamaan työtään täällä maan päällä. He was with them night and day, loving them, supporting them, teaching them. Hän oli näiden ystävien kanssa yötä päivää, rakastaen heitä ja opettaen heitä. Jesus could also weep with his friends, like he did with Mary and Martha. Ja Jeesus pystyi myös itkemään ystäviensä kanssa, kuten hän tekikin Martan ja Marian kanssa, When Lazarus died. kun Lasarus kuoli. John 11 verse 5 says, Johanneksen evankeliumi 11. luku jae 5. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. He loved them. Ja Jeesus rakasti Marttaa ja hänen sisartaan ja Lasarusta. They were his dear friends and he held them in high esteem. He olivat hänen rakkaita ystäviään ja hän arvosti heitä todella paljon. Brothers and sisters, Siskot ja veljet, elderly people, children, vanhat ihmiset, lapset. Jesus loves you. Jeesus rakastaa sinua. Just like he loved Mary and Martha and Lazarus. Ihan samalla tavalla kuin hän rakasti Mariaa ja Marttaa ja Lasarusta. He's willing and waiting to walk with you. Hän haluaa ja hän odottaa sitä, että saa kulkea sinun kanssasi. He's willing to be present with you. Hän haluaa olla sinun elämässäsi läsnä. He's desiring to be your best friend, Hän haluaa olla sinun paras ystäväsi. to heal our diseases, Parantaa meidän sairautemme. to forgive our sins, Antaa meidän syntimme to anteeksi. carry our burdens, Kantaa meidän to taakkojamme. rejoice with us when we're happy, Ja iloita meidän kanssamme, kun and olemme mourn with onnellisia. us when we are sad. Ja surra meidän kanssaan, kun olemme surullisia. You see, when Jesus is your best friend, Näethän, että kun Jeesus on sinun paras ystäväsi, you're also able to be a better friend to others. pystyt myös olemaan parempi ystävä muille. One of the most beautiful qualities in friendship Yksi ystävyyden kauneimpia ominaisuuksia on is to understand and to be understood. ymmärtää ja tulla ymmärretyksi. Jesus always understands and loves us. Jeesus aina ymmärtää meitä ja rakastaa He's meitä. interceding for us every day in the presence of God the Father. Hän rukoilee meidän puolestamme joka päivä Jumalan Isän läsnäolossa. Proverbs 18 verse 24 says, Sananlaskujen kirjan 18. luku jae 24. One who has unreliable friends soon comes to ruin, Jolla on epäluotettavia ystäviä, joutuu pian turmioon. but there is a friend who sticks closer than a brother. Mutta on ystävä, jonka yhteys on läheisempi kuin veljen, Closer than a sister. läheisempi kuin siskon. That friend is Jesus. Tämä ystävä on Jeesus. He cares for our every need. Hän välittää meidän jokaisesta He tarpeestamme. wants to greet you when you get up in the morning. Hän haluaa tervehtiä sinua, kun sinä nouset aamulla. He wants to walk with you during the day. Hän haluaa kulkea sinun kanssasi päivän He aikana. wants to sit at the table with you when you are eating. Hän haluaa istua kanssasi pöydässä, kun sinä syöt. He wants to be the unseen, loving presence in your home. Hän haluaa olla semmoinen näkymätön, rakastava läsnäolo sinun kotonasi. He desires that we love one another as he loves us. Ja hän haluaa, että me rakastamme toisiamme samalla tavalla kuin hän rakastaa meitä. 1 Peter 4:8-10 says, Ensimmäinen Pietarin kirje, luku 4, jakeet 8-10. above all, Ennen kaikkea, above everything, ennen ihan kaikkea, keep loving one another earnestly, olkoon teidän rakkautenne toisianne kohtaan harras, since love covers a multitude of sins. sillä rakkaus peittää syntien paljouden. That's what Jesus' job did on the cross too. Ja sen sai aikaan Jeesuksen ristintyö.
Show hospitality to one another, it says, without grumbling. Olkaa vieraanvaraisia toinen toistanne kohtaan nurkumatta. As each received a gift, use it to serve one another. Palvelkaa toisianne kukin sillä armolahjalla, minkä on saanut. As good stewards of God's grace. Jumalan moninaisen armon hyvinä huoneenhaltijoina. Jesus is the friend who gives us friends. Jeesus on ystävä, joka antaa meille ystäviä. Romans 13 verse 8 says, Roomalaiskirjeen 13. luku jae owe 8. no one anything Älkää olko kenellekään mitään velkaa, except to love each other. muuta kuin että toisianne rakastatte. For the one who loves another has fulfilled the law. Sillä joka toistansa rakastaa, se on lain täyttänyt. And Galatians 6 verse 14 says, Ja Galattalaiskirjeen 6. luku jae 2. carry each other's burdens, Kantakaa toistenne kuormia, and in this way you will fulfill the law of Christ. ja niin te täytätte Kristuksen lain. Today is not only friendship day with each other, Tänään ei ole vain ystävänpäivä toinen toistemme kanssa, but let it be friendship day with Jesus. mutta annetaan sen olla myös ystävänpäivä Jeesuksen kanssa, Because he's the only one koska hän on ainoa, who sees where no one else sees, joka näkee sinnekin, mihin who kukaan muu ei knows what näe, no one else knows about us, joka tietää kaiken, mitä kukaan muu ei tiedä and who meistä, knows what is best for each one of us. ja joka tietää, mikä on parasta jokaiselle meistä. Talk to Jesus today. Juttele Jeesukselle tänään. Tell him your gratitude for him being your best friend. Kerro hänelle kiitollisuudestasi siitä, kuinka hän on sinun paras ystäväsi. Love him and thank him. Rakasta häntä ja kiitä häntä. And come to him every day, Ja tule hänen puoleensa joka päivä. because he'll never disappoint you. Hän ei koskaan petä sinua. I end with Deuteronomy 31 verse 8. Ja lopetamme 5. Mooseksen kirjan 31. luvun jakeeseen 8. It is the Lord who goes before you. Ja Herra itse käy sinun edelläsi. He will be with you. Hän on sinun kanssasi. He will not leave you Hän ei jätä sinua or forsake you. eikä hylkää Do sinua. not fear or be dismayed. Älä pelkää, äläkä arkaile. Jesus is with us Jeesus on meidän till kanssa the end of time aikojen loppuun and asti into eternity. ja ikuisuuteen asti. Thank you, Jesus, Kiitos Jeesus, that you are our best friend. että olet meidän paras ystävämme. Help us to be your best friend too, Auta meitä olemaan myös sinun paras ystäväsi and to give every part of ourselves to you. ja antamaan jokaisen osan itsestämme sinulle. We thank you that you gave your love for us, Me kiitämme siitä, että annoit elämäsi meille, and that you are meidän puolestamme, preparing a beautiful home for us. että sinä valmistelet kaunista kotia meille. Help us to keep focused on you Auta meitä keskittymään sinuun and love you with all our lives, ja rakastamaan sinua koko elämällä, all our hearts and minds and strength. koko sydämestämme, mielestämme ja voimastamme. Amen. Amen.